Heititkö sä tohon päälle just? Joo. Joona Perlän kanssa tosta harjoittelen vähän silmät kiinni heittämistä. Eikö tää ole vähän niinku sama asia? Tää on melkein sama joo, et ei. Nyt on nätti. Onko pöntössä? Kova! Koska kaikki aina kiinnostaa distanssikisat, niin minä ja Kuokka otetaan rehellinen distanssikisa tähän avaukseen. Okei, eli tässä nähdään nämä meidän avaukset. Kaikki on aika lähelle 3 metrin sisällä, mutta vähän liian pitkiä eikä tarpeeksi sivulle, että pitää heittää vaan tiukempia vähän korkeammalle vielä, niin Joo. päästään lähemmäs koriin. Et nyt tässä ei oikein auta muuta kuin heittää kori alle tai siis koriin ja seuraavalle väylälle. Noin. Hetkinen, haloo! Mitä vitsi? Ei mä pysty tohon. Tuo oli aika sairas. Nyt kyllä big puttas. 3. väylä, niin kuin Kuoksa äsken sanoi, niin kyllä mä itekin luulisin, että on aika lailla mun heitto. 130 metriä heittää flattin tonne takapuut kohti ja kiekko kääntää yli ja liukuu oikealle. Pikku niijaus, liito, liuku. Tulee! Pitää vaan luottaa kiekkoon. Se on kyllä ihan totta. Vähän oikeammalle kun olisi tähdännyt, niin olisi ollut hyvä. Heiton muoto oli hyvä. Mä pistän ihan flattina tohon. Sulla oli pikku hyssä. Jaa. Tää on vähän varmaan ylivakaampi kuin toi. Nyt on nätti. Oliko tää sittenkin äijän väylä? Taitaa olla noin Prodigy kiekat aika hyvin näin. Niin jo. Mennäänkö laittaa uudestaan 20 metrisen? Mut kuvittele tostakin bogi. Joo, toi oli vähän liian Ahne. kunnianhimoinen. Joo. Mut siis kuka puhuu bogista jotain? Se on. Ei. No oli sekin ahne. Oli ahne kyllä, mutta ahneella on yleensä huono loppu. Jeppari. En muista pitkään aikaa ottanut tähän pöröön. Vaikka ei tää nyt mahdoton väylä missään nimessä. No, oisko sen takia, että sä et oo pitkään aikaa ollut täällä? Tossa on kanssa itse hyvä pointti takapenkiltä. 6. väylä. Ei oo, tää on 4. väylä meillä nyt. Tää on 4. väylä meille nyt. Kyllä. 262. Ei riitä 1. mukille. Ei, mutta äijähän pääsee 3. rinkiin. Kyllä putille pääsee. Avaus, hysse, hunteri totta kai. Hysse, flippi, silleen että se pitää ja feidaa. No 150 on ihan kova. 140. 130 riittää. Kyllä nyt vähän pidemmät halutaan.
On hyvä. Oikein prima. Joo, vähän lähti vasemmalle, mutta tosta kyllä pelaa hyvin. Mielestäni korkea linja on kyllä hyvä. Oh. Nyt sä näyttää meikät ihan pikkukätisen. No mutta sähän oot. Niin on, mutta mä oon. Mutta kun mä en halua, että sä kuitenkaan saat näyttää siinä. Niin kuin Kuoksa sanoi tossa tiillä, niin mä saan Kuoksan näyttää ihan pikkupojalta tässä pituusheitossa, niin kyllähän tuossa nyt taas ero saatiin aikaiseksi. Voi sun kanssasi, joo. Jengi voi kommentoida tähän alle, että kummalla on se isompi hanska oikeesti. Hetkinen, tova. No Kuoksa on selvästi siinä, missä se about haluukin, eli fore paikalla. Tosta on tommonen 125-130 metrinen fore. Eli Kuoksa heittää flattin tonne takapuit kohti ja kiekko feidaa. Ja... Siinä on toivottu lopputulos. On hyvän näköinen. Vähän ylemmäs. Vähän matala, joo. Se on C2. Ylempänä se olisi mennyt ehkä 50 lähemmäs. Niin ois. Saat sit taas just missä haluat. Mä oon just siinä, missä mä haluan. Eli... Jep. Ja tästä mä voin heittää saman heiton kuin äskeisen väylän avaus, eli tavallaan aika helppo. Joo, tässä on vähän enemmän tilaa. Paitsi jos kiekko lipee kädestä, niin sitten se lähtee liian vasemmalle. Se olisi ollut kyllä muuten aika hyvä. Ei millään. Jättääkin se ohi. Oiku, samalla niäkki kuin sulla. Vitosväylä, par 4, tuttu aikaisemmilta vuosilta. Ehkä olisi fore-avaus. Itelle ei ole forea, niin mä joudun laittamaan midarilla tommonen Tomin suuntaan vaan suoraan heittoon ja sieltä lähdetään sitten 90 astetta oikealle. Haako sä silleen hyssäs vähän tuohon oikealle sitten feideä? Vai haako Joo, ihan mä haen pienessä hyssäs tosta. Joo. Tossa on toi pikku koivu, niin sen Siitä yli tai jopa kiertämällä. Joo, no mä pistän sitä kohti pieneen milli antsaa. Aika ylivakalla, mutta en kuitenkaan kaikista vakaammalla. Se vähän niinku pitää sitä ja sit heijaa tonne oikealle itsensä. Toi on ihan milliflip. täydellinen. Pirun hyvä liito. Se oli kyllä hyvä. Tosta sitten varmaan joku antsapommi. Joo. Milljava. Menikö läpi jopa? Toi on forella vähän riski, että jos ei mene ton kulma ohi, niin se on kyllä aika huono paikka. No kyllä se niinku ihan baaripaikka. Tultiin sen verran tosta mutkaa ohi, niin ei tarvii hirveän isoa antsaa heittää, mutta koska toi metta on ton muotoinen, niin me halutaan tulla tuolta vasemmalta tuohon korille sisään. Niin mä ehkä pienen antsaa heidän tosta kumminkin. Hyvä näköinen. Jos mitta on hyvä, niin se on täydellinen. Siis tuo lento näytti ihan forella. Niin, no toi on mun fore. Ja, aivan. Ei oo Siis fore. heidiks mä mukaan backkeriin? Vähän pisti tosta. No kun mä en nähnyt, vitsi, Niin. sulla on tullut kova fore. Oikeellehan se feidas. Joo, joo. Mun mielestä Prodigylla on hienommat kiekot. Siinä on, mikähän ne tursas muistettava. Tää näyttää sillä. Toihan on aika hyvä. Toi oli ihan hyvä. Nyt mä sanoisin, että äijällä on vielä rollerit sallittu. Joo, sallittu vielä tällä tiessä. Vaari ihan hyvä tollasesta paikkaa. Ei vois niinku yytä kauhean Väkisellä bogi. Why rich luck? Ja 3, jos on ammattilainen. On se leijä. Sanoin, väkisellä bogi. Joo, me Kuoksan kanssa äsken tuossa automatkalla tehtiin semmoiset suunnitelmat ensi talveksi, että jos ei ensi vuonna Kuoksa Suomen mestari, niin on kyllä ihme. Vai olisiko se maailmanmestari? Ai me. Ollaanko yhdessä? Joo. Joo, joo. Käy. Ok, kutosväylä. Viime vuonna kun oltiin treenikiessillä Kuoksalla vähän lipes toi yksi fore, niin siinä kyllä lopputulos tossa kuulostossa. Tai siis siinä, että sitä ei oo. Mä oon oikeesti pahoillani. Mut nyt sä voit heittää tiippari siitä päältä. Niin jo, olisiko tiipparifleksi? Mä lähden kyllä midarille heittää tollasta suoraa heittoa, mikä vähän liukuu oikealle ja koitan tohon rinteen kulmaan. Heitäänkö samalla kiekolla? Heitetäänkö? Oranssi kiekko. Archivella. Joo. Joo. Rock Archive. Milli hyssä. Kyllä se varmaan pitikin olla.
Kiekko oli antsas, mutta tuuli sen verran vasemmalle, mutta lopputulos oikein mainio. Jos tohon pystyt perässä, niin oot kyllä ammattilainen. Mäkö ammattilainen? Joo. Pidä siinä ylhäällä se. Hyväksytäänkö toi? Ei. Ota toinen. Kyllä se oli vaan vähän matala. Se oli vähän matala. Heitikö sä tohon päälle just? Joo. Sähän sanoit, että heitä spaikkina siihen päälle. Oh, vitsi. Mitä Kuokka tekisit, jos olisit kisassa tässä kohtaa? Olisiko runi? Totta kai sisään vaan. Vaikka ei seisokkaan. Ei, mä en oo tulossa tänne asti safetailemaan. Oikeesti varmaan kisassa voisi olla reijät. Tää on 10,3 metriä. Mä kuulin toi, ehkä mä laitoin sen takia ohi. Ite kuunnellut Kuoksan miksit just. Eikö tässä paikki ollut aika hyvä? Kuoksa oli silleen, että laitetaan possujunas piikit tonne, et mulla jäi viime vuonna tähän ihan korin viereen. Mä laitoin, mutta Kuoksa heitti puihin. Nui! Kyllä me runataan, jos comebackerit menee tota malliin. Tää on. Onko tää par 3 vai 4? 4. Okei. Kannattaako tässä hakea tonne? Minne? Pitkälle? Ei. Onko tää vaan ylivakaa? Tää on perushysse. Ylivakaa joo. Mä otan vähän hitaampaa kiekkoa, koska muuten menee liian pitkälle. Joo. Noin. Onko tää hyvä? Oh. Häh? Tää on hemmetin hyvä. Okei. Mun mielestä toi näyttää niinku hyvältä. Sekin osui puihin vissiin. Joo. Kyllä mä luulen, että meillä tuli ne kumminkin, ne osui noihin ihan vikoihin puihin, niin Joo. tuli sisälle. Tuuli yllätti meidät tuolla tiillä. Tii on vähän tuolla metsän sisässä, niin sinne ei oikein tuntenut tätä, mutta tää tuuli laski niin paljon, että meillä oli avaukset autissa, mutta tässä on se kohta, mihin mä yritän päästä, niin tää on aika hyvä. Tää on matala, mutta ei vaan ihan niin tiukkana teoksi. Joo. Et se tulisi varmaan suurin piirtein tänne. Joo, Kuoksakin haluaa päästä tohon noin, niin tästä näin. Ja tää on semmonen lähäri, missä ei saa pelkää. Joo. Tai muuten käy köpelösti. Muuten käy köpelösti. Ei ihan liian tiukka. Pelkäs vettä. Tuollakin vissiin. Onko tuolla vettä? Meneekö toi pitkäksi? Ei. Se jäi peliin. Se tökäs aika hyvin. Tomi! Mulla tuli yksi videoidea. 25 metriä allas, niin laitetaan viereen Michael Phelpsin video ja sit ukko kauhoo tossa rintaan. Ja ok Tikko, jos mä laitan 3 puttia tästä sisään, niin ukko hyppää silakalla tonne. Vielä hymyilee. Noniin! Antaa mennä. Ei mene! Vitsiä! Joku oli jättänyt ton kepin tohon just. Siis mulla oli 2 tollasta alarannan reunaa. Melkein katastrofi. Väylä. 7. Ei kun onko? Oota. Nyt pitää laskea. Aika 1, 2, 8. 4, Tää on väylä 8. 8. Tervetuloa väylä 8. 130-120 metriä pillisuoraan. Onks tää midari vai tiipperi? Itelle tää on kyllä fairway. Sama. Saa helpommin sen mitä. Vaikka midarillakin kyllä menis, mutta... Pikkuhyssä, sille että se pikkuhiljaa nousee. Sille että se menee suoraan, mutta pikkuhiljaa nousee. Sitten lopussa ehkä ottaa sen pikku antsa sinne. Ja jos johonkin väylään, niin tähän väylään mä oon aina halunnut holari. No tää olisi kyllä hieno. Tää Totta luriset. uskomaton. Mä haluan tähtää tonne ihan loppuun vasempaan reunaan flättinä ja sitten tää kiekko menee oikealle. Pikku niijaus. Toi on kyllä pro-väli. Putille. Joo. Se oli melkein hyvä, mutta se ei mennyt sinne mihin mä halusin. Nyt lähti uudestaan kyllä tonne. Mä otan vielä yhden. Vielä toinen. Vai ei oo Kuoksalla tatsia? Puun kautta joutui jarruttaa kun niin huono tatsi. Ui saakeli.
Vielä yksi. Joo. Antsa flexi. Yhden pykälän vakaampi. Okei, väylä 9. Tätä jengi sanoo, että mahoto. Kyllä tää aika vaikea on, mutta ei kumminkaan mahoto. Totta. Iso antsa. 132. Pitää saada ihan loppuun asti pitämään. Ja hyvä loppuliito. Mulla on F5. Mulla on tiippari, aika alivakaa. Milli antsa vähän näin ja loppuun asti. Hei, meillä on sama pelikirja. On aika hyvän näköinen. No, en kyllä... Oli just sanomassa, että en kyllä niinku parempaa pysty heittämään. Pidä. Ei, se oli niin hiljainen heitto, niin se ei pidä. Oh. Joo, eka meni puihin, mutta tää toka tuli tänne ihan tekopaikoille, että tää on se kohta, mistä ne pöröt tehdään, tai sitten ei. Niin ei. Väylä 10. Hei Joona, me käytiin Joonas Merellän kanssa tossa viime viikolla harjoittelemaan vähän silmät kiinni heittämistä. Eikö tää ole vähän niinku sama asia? Tää on melkein sama joo, et ei tuolla oikein mitään väliä minne tähtää. Et heittää vaan suoraan heito ja toivoo parasta. Toivotaan parasta. Joo, et hyvä väylä. Silleen suunnitteluhan tässä on Erinomainen. mennyt vähän pieleen, mä olin sanomassa, mutta voi sen noinkin tietenkin lyhentää. Sun pitää tykkää kaikista väylistä, koska silloin se lopputulos on parempi. Jos sä et tykkää tästä väylästä, sä et saa hyvää tulosta siihen. No ja sit läpi siitä ja sit putille. Ei. No on se siellä 80. Se lähti vähän hyssystä liikaa. Nyt on nätti. Onko pöntössä? Mitä? Siis superhyvä tuuri. Mä pistin oikeesti silmät kiinni. Sehän osui tuohon yläpantaan ja skippas siitä. Tässä näkee, että aina ei ole siitä avauksesta kiinni, että putilla voi joskus pelastaa huononkin heiton. Väylä 11. Jos joku luuli, että 8-väylä on pitkä koivukuja, niin se ei ollut mitään, koska tää on vielä 35 metriä pidempi. Kumpaan sä lähet? Mä lähden tuohon oikeeseen ränniin. Okei. No Lähetän ihan pieneen kulmaa. Koitan, että kiekko nostais pystyyn ja sitten Joo. ehkä pääsis putille jopa. Heitäks säkin huntterilla? Heitä. Okei. Tää on tää Innova huntteri vaan. No niin. Joo, kyllä tuolta vasemmasta rännistä olisi vähän helpommin ton matkan tonne korille, mutta siinä on isommat riskit epäonnistua mun mielestä. Sen takia mä heitän oikeastaan tonne oikealle. Viime vuonna, kerron tarina, oli siis heitto huonommassa tikis. Painoin pari kertaa näin ihan semi-antsan tästä ja örli noihin puihin. Yhdesti se meni kaikista läpi putille, mut sitten toisella kerralla mä olin tuolla. No mä oon pistää ensin. Joo, näissä malliin. Otetaanko lounaan betsi? Että kumpi heittää paremmin. Niin. Jos on tommi kumpi ottaa pörö ja toinen ei. Okei, eli pöröstä lounas. Joo. Selvä. Onks 2 yritystä per mies? Otetaan 2. Jos toi menee pöröpaikalle, niin... Okei. Joo. Se on huntteri. Harvoinhan huntteri on niinku puitten takaa. Menee välistä. Ei auta kuin ite mätsää. Niin, kiitos suosituksesta. Se on metsästäjä. No oikeesti laitoit samasta. Vähän ylempää vaan. Mutta on se siellä. Joo, oli kyllä aika huono heitto, mutta... Nyt kun kummatkin on heittänyt yhden tuurilla, niin Heitä yksi taidolla. toiset taidolla. Ei ihan noin. No toi, mutta vähän kuin olisi ollut vakaampi kiekko. No, Nyt pistää väärästä välistä. ei sinne korille. Jospa täältä saa jotenkin ruuan, niin tää on kyllä niinku ihme. Hetkinen. Liian matala. Nyt pitää vaan toivoa kaveri epäonnistumista, ikävä kyllä. Tämmönenkin tilanne saattaa elämässä tulla vastaan joskus. Väylä 11. 12. 12. Väylä 12, par femma. 250 metriä. 1, 2 ja 3. 3 heittoa. Tupla doglegi. Joo, tää on vähän niinku tämmönen, ensimmäinen on pisin heitto, kakkosheitto on vähän semmonen tatsi, haluat vähän skippaa sinne kulman taakse. Ei ole edes itse pakollista, mutta sillä saa vähän lyhyemmän lähärin. Ja sit semmoiselle pikku kummun päälle. Ja
Ei mun mielestä mikään kauhean vaikea, mutta avaus on No kaikista sanotaan, että kriittisin. niin, tää avaus on vaikea heitto näistä. Eli 110 suora. Joo. Mä en ole ihan varma, onko tää midari vai fairway? Kyllä mä Ehkä ainakin midarilla. Joo. Pistää vaan tarpeeksi ylös, että se vähän niinku liitää tonne. Eli tästä kun laittaa tänne Tomin jalkojen juureen, niin se on niinku Bang. se mihin koitetaan. Ei tohon puuhun. Tossa on semmonen bogin paikka luultavasti. Joo, paari tosta on niinku optimaalinen. Flippaa vähän. Meneekö toi tarpeeksi pitkälle? Kyllä se pitäisi. Onks tarpeeksi pitkä? Hei, mä otan uuden, kun sä potkasit sitä mun kiekkoa. Joo, Tikko sanoi, että sen kohdalla oli hyvä, niin heitin jalkaa näköjään. Mutta otetaan nyt uusi, jos se tällä kertaa väistäisi. Joo, nyt älä koske siihen. Joo, tällä hetkellä näyttää vielä, että Kuoksa ottaa sen paari. Kyllä. Vielä pitäisi saada putti ja hyvä lähäri. Toi Archava on kyllä hyvä. Se on semmonen pirun neutraali. Eikö se ole tuota koivua päin ja feidi ohi? Joo. Tosiaan oli siis, toi on paha. Vähän se menee pitkäksi. No, ihan ok haku. Tää on ihan kiva väylä, jos pysyy väylällä, mutta sitten... Sitten on tuo raffi kyllä kanssa. Joo. Mulla on taas tää tilanne, missä mä oon ollut varmaan 10 kertaa tämän kierroksen aikana, että joutuu pelastaa tän birdien. Pelasta pikkulintuveli. Ei. Yleisö huokaisee. Jep, helpotuksesta. Väylä 13. Pakko sanoa, että tää näyttää helpommalta kuin pari vuotta sitten, kun tää viimeksi pelattiin. Ootteko tuota pähkinöitä? Kyllä, kiitos. Noniin, siinä Aivan. kaikille. Tää avaus näyttää vähän isommalta kuin aikaisemmin, että par 5 taas 285 metriä avaukselle, joko suoraan vähän tiukempi väli tai pienellä flexillä saa vähän lisää tilaa. Yksi iso heitto, sen jälkeen vähän koivujen välissä toinen heitto ja toivottavasti ollaan kohtuu lähellä. Ei jumala, kekka. Hei, uudestaan. Noin. Terve. On se nyt Tomin yli. Yrititkö mä taas Tomi? Tomia päin. Nice. Ei vittu. Lipee ihan täysin Kato. edestä. Ei ihan väärä. Nyt on hieno. Tää on varmaan kakkosringi. Puuhun se Putilla. osuu. Joo. Ei oo Yrititkö todellista. Stab at the basket. Ui, ai mutta liukas. 14 väylä. Vaikka ei ole mikään maailman pisin par 4, niin tää on erittäin tekninen. Aika tiukka avaus. Tää kyllä haastaa pelaajaa. Semmonen semi-ylivakaa, mutta ei kuitenkaan liian koukku. Ja se ylivakaa, mä olisin sanonut, että mieluummin jopa suora tai vähän alivakaa, koska sit voi heittää hyssejä ja se vähän ehkä kääntää. Okei. Okay. Se on ainakin niinku mun idea tässä. Femma on semmonen semi-ylivakaa. Joo. Se oli viittavaille onnistunut heitto, mutta... Jep. Joo, ei pitäisi varmaan kaikkia salaisuuksia paljastaa Kuoksulle. Vasta kisan jälkeen. Aivan. Okei, tää osui vähän oksiin ja jäi sisämutkaa. Ei kiva paikka, mutta ei ihan mahoton. Lähes mahoton. Hyvän näköinen. Tarvii hyvän feidin vaan. Feidi. On hyvä. Rinki helposti. Kyllä. 2020. Mä laitan sulle sen video. Joo, ja nyt katsotaan. Tämä ei ole ihan helpoin heitto tässä, että ne hieman pitää kiekon kääntää yli. Juuri näin, Tarvitsemme vakautta tässä vaiheessa juuri näin. ja mielellään tuohon korin viereen. Juuri näin. Se on juuri näin. Noin. That's a beauty. Jep.
Väylä 15, 219 metriä. Par 4 tuolla lampiväylällä ja tässä on tämmönen suora kautta Antsa lopetus, avaus. Varmaan aika alivakalta kiekkoa pistetään silleen, että se liitäs lopussa saa palauttaa, mutta oikealle pitäisi päästä. Ja jatko sit sieltä ja korjalla. Mut nyt on mun kysymys. Onko tää distance vai fairway? Tähän jotkut pelaa fairwayta ja jotkut Mä oon viime pelaa vuonna heittänyt fairwayt, mutta nyt musta tuntuu, että mä otan distance. distanssia. Ei. No niin. Toi on täykky. Se oli ehkä... Ei tonne. Nythän tossa silleen, että se autti jatkuu. Autti on suoraan edessä, mihin päin heitetään. Mieluummin liikaa hyssee ja milliflippi tuonne vasemmalle. Silloin se menee putille. Nyt se flippasi just tolleen ärsyttävästi. Oi. Mun pitää palautua, mä oon ollut koko alkuviikon töissä. Väylä numero 16, Tampereen kuuluisa Par Femma. Mitta on varmaan joku 300 metriä reilu. Pelataan aluksi vähän tuohon koivujen väliin kujaa ja korjaan sitten järven rannalla. Ja nyt, koska kaikki aina kiinnostaa distanssekisat, niin minä ja Kuoksa otetaan rehellinen distanssekisa tähän avaukseen. 2 kiekon. 2 kiekosta katsotaan parempi. Mulla on 2 dessua tässä, mitkä on äijäaseet. D2s, Hunter ja sitten 400. D2s. Kumman sä uskot, että on parempi noista? Hunter totta kai. Hunter, joo. Selvä homma. Haluatko aloittaa vai aloitaks mä? Arvotaanko? Arvo. Heitä, yli. Mä oon kansi. Mä sanoin, no sit mä oon pohja. Joo. Haluatko aloittaa vai Mä aloitan. lopettaa? Mä aloitan vaan. Siellä on se yksi koivu. Muista kääntää sitä kroppaa. Mä käännän kroppaa. Heitän pitkälle. Liian peli. Toi on mun onni tässä kisassa, että Kuoksalla on jopa liikaa tehoja, että noi kiekot ei kestä. Nyt on hyvä. Tuo on tommonen... Eikö tää ollut distanssi vielä? Oli, mutta tossa on kaikki mikä mun lähtee. Koita saada yksi nyt tonne aluksi, niin mä katson, että tarviiko mun heittää Niin. pidemmälle. No okei, mä pistän vähän kevyemmin. Ai että kun on hyvä. Joo, Tähän menee kevyestikin tonne. tällä hetkellä mä veikkaan, että Kuoksa vähän johtaa, ehkä semmonen 10 metriä, mutta mulla on onneksi tää salainen ase, niin... Ei ihan tarpeeksi flipannu. Joo, Katsotaan. tässä oli meikän paras ihan ok, mutta ei vaan maha mitään Kuoksalle. Ei ole kyllä löydetty kiekkoa. Meikala on täällä! Oho, toi oli kyllä massiivinen. Paljon sä nyt hävisit? Toi oli hyvä. Tossa oli se koivu, mihin mä sanoin, että pitäisi päästä ja äijä pääsi se ohi. Metri pidemmälle. Jengi aina luulee, että mulla on huono fore, niin mäpä näpäytän nyt yhden fore. Korille. Tää Antsa on nimittäin mun spesiaali. Okei. Näytä meille Joona. Joo, mä näytän. Varo ettei leuka tipu lattiaan. No on! Vähän oikealla. Ei otti tohon oksaan, mutta eikö se ollut ihan ok? Se oli todella hyvä. Tosta saa pörö. Pikku hysse. Aika kevyt. Ja tosta. Ai että kun oli nätti. Se oli ihan hyvä. Meni tonne pitkälle kauan. Joku 5000 internetpistettä. Noin. Wow. Ja noin. Olipa hieno. Oho. Väylä 17. Kenties Tampereen kuumottavin väylä. Ainakin avaus. Ehkä. Ehkä Avaus kyllä. Par 4, 192 metriä. Avaus tämmöisen erittäin tiukan tunnelin läpi. Mä lähden varmaan, kyllä mä lähden backerille. Onks fore backeri? Kumpi? Fore ei ole backeri, mutta mä pistän forella. Joo. Mä pistän vähän niinku, tossa on vasemmat puut. Joo. Niitä kohti
millihyssä sylivakaa. Joo. Sitten se kerkee just niitä ennen tonne. No mullahan on melkein sama pelikirja. Vasempia puit Joo. päin Se on toi Bäkkäri Fore. ja sitten just kerkee kääntää. Joo, toi on kyllä hyvä peli. Se oli oikein mallikas. Se oli jo. Kyllä nyt tosta äskeisestä Foresta ei sai selvästi boostia. Okei. Käänny. Niin kuin kaikki näkyy, mun avaus tuli tähän ja tästä on sitten 140 metriä vielä korille. Oppa heito. Ilma puuttu, muuten ihan hyvän muoto. Ei. Melkein taas Tomin jalka. Eikö toi aika hyvä? Oh. Se on semmonen 10 putti. Joo. Ei. Yksi vähän korkeammalle. Noin. Jos mä tähän otan yhden Väinö Mäkelä momentin vaikka tähän väliin. Pitäisikö mun ottaa? Väinö Mäkelä, supertuuri. Jep. No, en varmaan itse ota samaa. Vissiin A5 sitten. Nää. Oi voi. Hei hei. Joona, se on tuo sentteri selätetty ainakin nyt tähän reenikeissin osalta. Miten Tai mä- selätetty ja selätetty, mutta pelattu läpi ainakin. Aivan. Selvittiin hengissä. Aina tapahtunut tähän mennessä. Toivottavasti aina jatkossakin. Ei tämä nyt ehkä ihan niin vaikea. Ei, mutta on kyllä nyt niinku haastavin leiska, mitä täällä on ikinä ollut. Kaikki helpot väylät on jätetty pois. Pelkkiä haastavia väyliä jäljellä. Itse tykkää. Kyllä Mitä mäkin. vaikeampi rata, sen enemmän mä tykkään. Kyllä musta tuntuu, että tää on helpompi kuin viime vuonna, koska heitto on vähän paremmassa kunnossa ja putti kanssa. Mutta hei, kiitos, että katsot video. Ja sanokaa, jos haluatte nähdä lisää tätä pikkupoikaa, faijaa, meikäläisen videolla. Ja tilaa, tykkää, K-Kuoksa ja Jomeli.